jossain vaiheessa hetki siihen meni, mutta jossain vaiheessa alkoi itse miettimään sitä, että mitä siellä päinsäässä oikeasti liikkuu. Niin kuin tuli myös tietysti tosi paljon omasta ajattelusta. Sitten yritti sitä verta siihen musiikkiin tai, niin, tai niin kuin huomioon vai. Välillä niin kuin se niin kuin aistiminen meni, niin kuin, että niin paljon asioita tapahtui niin kuin pään sisällä tässä niin kuin ajatteluprosessia, että oikeastaan se musiikki vähän niin kuin hälveni taka-alalla. Että siinä se oikeastaan monesti palautukin aina niin kuin takaisin siihen musiikkiin se huomioon silloin, kun niitä tuli niitä niin kuin sellaisia hetkiä, että pystyi niin kuin, tai että tuntuu, että, niin kuin, että vaihtelut niin kuin vaikuttaa sitten musiikkiin jollain tavalla. Aistien kiihtyminen esimerkiksi, niin se vaikuttaa musiikkiin. Ja myös, niin kuin, myös sitä, mitä visuaalisessa kentässä tapahtuu, niin sekin. Että kosketuksia mulla oli vähän semmoinen outo suhde itseasiassa, niin kuin, että tuntui, että, niin kuin, että olisi jollain tavalla usko, tai niin kuin, että uskon, että se olisi niin kuin, ollut voimakkaampaa. Tai sekin vaihteli, että niin kuin, se, mitä tapahtui silloin, kun totta kai, mitä niin kuin, ei ollut niin kuin, omassa näkökentässä, niin oli tosi voimakkaita. Ja myöskin totta kai se myös se tilanne, että sä pidät päätä paikallaan ja sitten, niin, sitten sua eteen tuodaan asioita, mitä sä vähän niin kuin näet ja sitten kumminkaan, kun et halua käyttää päätä. Niin sitten niin kuin, myöskin se, niin kuin, sinnekin ehkä se, niin kuin, joku semmoinen niin kuin ennakoinnin ja sen niin kuin antautumisen semmoinen välitila, että mitenkä se vaikuttaa niin kuin kokemukseen, niin se oli mielenkiintoista. Tai semmoinen pieni jännitys. Tai jännitys ja kumminkin silleen, että semmoinen jännitys, mitä ei loppujen lopuksi, ei se ollut häiritsevää, mutta se oli vain kuitenkin osana sitä. Thank you.
Thank you.